lähdetään arvottelua. Sieltä Jokki lähtee hakemaan. Se näytti menevän ihan kohtuullisesti kohdalleen. Vauhtia. Siinä pieleen. Tuonne viimeiseen ei kyllä riittänyt. Eli siellä on Jokella jotain vaihteistongelmia. Eli vaikka siitä savua ja vauhtia riittikin, niin takaputkat jäähdytellen, kuten tuossa kuljettajan kohdassa sanoin, mutta toki saa polttakin siltä tuntuu. Että sieltä lähdetään sitten tokaan kilpailusuoritukseen. Sieltä tullaan hyvää savua ja tullaan sopivasti. Ja sen verran paha suorittaminen, että ikävä kyllä tässäkään ei voi ihan hirveä korkeita pisteitä Jokelle antaa. Eli vaikka Jokke veti sen kärkikolmikkoon siellä Korniaringin rahoilla huomattua sen kovempaa. Ja sieltä sitten lähdetään tuonne arvottelualueen alkua kohti. Tosiaan tuo ensimmäinen liikepointti tässä on kohdilleen. Sieltä lähdetään. Se on mennyt huomattavasti Jokella on saatu idean päästä kiinni, että missä kohtaa näin on oikeesti, niin nyt tarvitsetaan pieni taikuu. Se on vähän sisemmällä niin toi oli keskivainen paremmat, niin kyllähän siellä toi kannattaa toi keskimäinen mutka saada ajoimena sen verran pohjilleen, että sit saa tarpeeksi vauhtia ja sikamutka, niin siellä lähdetään hyvin meni toi siinä ja pitkäkin lähempänä. Jännä nähdä, että sitä Rickardin sitten tästä lisääkin. Radio jatkuu.
kulmasta. Hyvä. Nyt mennään sitten niin pian. Tämä veto ei ollut ihan niin kuin ensimmäinen, mutta ei hätää. Ensimmäinen oli kuitenkin. Aika vaikeaa arvotella sen. Ikävä kyllä tosiaan niin verrattuna näihin muihin. Toivetta paremmasta, mutta tää nyt sitä parempaa ei ollut. Tästä kyllä edes kakkosella on hyvin sitten Janinalle. Toivotaan, että Janina nyt sitten saisi tuon tokan vedon vedettyä vähän paremmin, mutta tästä sitten lähtee tämän päivän viimeinen kilpaveto. Siellä Ilveillä yleensä siihen malliin, että ihan kun minussa jotain sovinnistin vikaa olisi, kyllähän naiset autoa osaa ja me halutaan nähdä se myös käyvän toteen. Kaikista Janina toinen kilpailun suorituksia.